Lonto. Pauliina Hatunen, Team Leader Vantaa. Krista Lehtoranta, Team Fitbalm Helsinki. Ulla-Riitta Koskinen, Pro Elite Team Tampere. Ja Marianna Löfqvist, Team Salona Fitness Helsinki. Päätuomarina Marit Rishi, ole hyvä. Aloitamme yhteisvertailulla, poseeraus edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja käännös oikeaan. Kilpailijat numero 41, 42, 43 ja 44 vertailualueella. Poseeraus edestä. Käännös oikeaan. Poseeraus edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja käännös oikeaan. Kiitos, voitte palata paikoillenne. Ja. Ensimmäiseen vertailuun kilpailijat numero 43, 44, 45 ja 47. Numerojärjestyksessä. 6 ja 48. Poseeraus edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja käännös oikeaan. Minä en ole tavannut teitä joskus. Kiitos. Voitte palata myös sinne lainapin oikeaan laitaan. Kiitos. Tämän sarjan alkukilpailu oli tässä. Ja kiitos Marianna! Saanko kaikki kilpailijat sinne yhteiseen line-upiin? Myös kilpailija numero 48 sinne omalle paikalleen tuonne lavan oikeaan laitaan. Ja yhdistetään rivistö sieltä niin, että olette yhteisessä line-upissa. Voitte tulla siihen vertailualueelle. Poseeraus edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan.
Ja käännös oikea. Vaihdetaan vielä kilpailijat 45 ja 47 keskenään. Vaihtaa paikkaan. Ja vaihdetaan vaikka laidat sieltä vielä 42 ja 48 vaihtavat paikkaan. En mä tajuu niinku, se valottu viesti. Poseeraus edestä. Kepa. Käännös oikeaan. Sitten se laittoi, että se joutui lähteä jo Hämeenlinnaan, että oli... Käännös oikeaan. Onnittelut Niinolle meiltä, kun olet yhteydessä. Ehkä se vaan sekoo. Käännös oikeaan. Ja voiko se tietää niinku sitä? Onko se niinku jossain niinku... Ja käännös oikeaan. Kiitos hyvät kilpailijat. Tämä kierros oli tässä. Kuudenneksi tänään on sijoittunut pisteellä 29 kilpailija numero 42 Maju Hilm Isosalmi, Team Porin kuntokeskus Pori. Viides pisteellä 24 kilpailija numero 48 Marianna Lönnqvist, Team Solana Fitness Helsinki. Neljäs. Tässä on hyvin tasaista. Tässä on pisteen eroilla sijat 4, 3 ja 2. Eli neljänneksi pisteellä 16 kilpailija numero 47 Ulla-Riitta Koskinen, Pro Elite Team Tampere. Ja kolmanneksi pisteen erolla eli pisteillä 15 ja SM pronssia. Kilpailija numero 45 Pauliina Hatunen, Team Leader Vantaa. Ja Mass.fi Robert Walker jakaa myös tietenkin palkintoja. Toinen SM hopea taas pisteen erolla eli pisteellä 14. Kilpailija numero 43 Satu-Maarit Rantanen, Team Pulkaan Turku. Voittaja Suomen mestari pisteillä 6 Maija Kivelä, Team Body Lontoo. And the winner of Bikini Fitness 2012. Suomen mestari vuosimallia 2012. Bikini Fitness. Onneksi olkoon ja pokaalit ilmaa ja hymyä. Ja kiitos. Ja vielä kerran onnittelut.